Remo täällä ja edellisen tiimipiilin yhteydessä mä hieman valehtelin, kun sanoin, että se olisi viimeinen, mutta tämä on viimeinen. Viimeinen tiimipiilti NHL 16. Ja tähän viimeiseen peliin mä päätin, että mä en edes lähde taktikoimaan tai mitään. Mä lähden jyräämään parhaiden taklaajien joukkueella. Jotenka nämä NHL 16 tiimipiildit, niin ne nyt on ollut jos jonkinlaisesta tilanteesta tässä viime aikoina. Viimeisimmästä 7 pelistä mulla on yksi voitto näissä tiimipiileissä. Totta kai siis, joo, joukkue on mitä se on näissä aina ja siihen on tyydyttävä. Mut kokonaisuudessaan, kun tää on 18 tiimipiili, 18, missä mä pelaan, meen pelaamaan sen tiimipiilillä, sillä tiimipiilillä pelin ykkösdivarissa, niin niiltä osin niistä 17, mitä nyt on pelattu, niin 9 on kuitenkin voittoa tullut, 9-7 tarkallisemmin. Yksi jatkoaikavoitto siellä myös, mutta semmonen on siis tilasto tän vuoden tiimipiilistä, ja tää on se viimeinen, tää on parainen taklaajien joukkue. Ja näin ollen, katsotaan, keitä täällä on. Milan Lucic, David Backe, Steve Downey, Matt Martin, Brian Boyle, Ryan Reeves, Chris Thorburn, Paul Kastet, Dustin Brown, Lance Bowman, Nate Thompson, Chris Neal, Alexei Jemelin, Jamie Oleksiak, Zdeno Chara, Shea Weber, Victor Hedman, Matt Green. Ja maalivahdit mä valitsin ihan itteen, mä pistän sinne 99 boostatun merkkipalumasonin ja sitten ton Jenik. Joukkueen palkka yli 60 milliä, huhhuh. Se on enemmän kuin mitä sillä mun 2 miljoonan vaagerijoukkueella oli. Kemia 81, okei. Mut mitäs nää oikein sitten taklailee? Elikkä näin on käytetty jälleen Hut Plazan meininkejä, elikkä sentterit ja sitten hyvät aloittajat sieltä, joilla on 90 tai vähän enemmän taklaukset, niin sieltä katsottu nämä hyvät aloittajat sitten, mutta laiturit nämä menee muuten silleen, että ketkä on hyviä taklaajia ja ketkä ei. Jotenka täällä on laitureina on taklaajat 95, 93, 93, 93, 92, 92, 91, 92. Ja sentterit on 91, sitten Boyle, Gostad ja Thompson on kaikki 90 taklaaminen. Jos se siis oli tasan 90, niin mä sain valita, että jättänkö mä jotain pois sieltä tai jotain. Elikkä Lindros oli legenda, sitä ei ollut valittavana täällä. Ja sitten Ovechkin, niin sillä on 90 taklaaminen, elikkä sillä sai valita, että kenet ottaa muiden yli täällä näin. Pakistossa sitten niin taklaukset on 93-94 Jamie Oleksiak, elikkä ykkönen on Lucic, 95, kakkonen Oleksiak, 94, 93 on kasaporukkaa jo. Saara Weber 92, 92 molemmat, ja sitten täällä näin Green 91, Hedman 90. Mä vaihtelin vähän kätisyyksiä näissä erikoiskentällisissä, ja tämmösiltä ne näyttää. Nyt mä voin siis keskustella siitä näistä teambildeistä yleisesti, elikkä tossa on kaikkien matsien, kaikkien teambuild-matsien rekordi, mitä niissä on käynyt. Eli se alkaa sieltä ensimmäisestä Suomi-teambuildista jatkuen aina tuohon viimeisimpään, eli 2001. 9 siis draftiin, ja tossa näkyy, että viime aikoina on pelkkiä tappioita tullut, ja kyllä se kuvastaa sitä, että nyt on aika lopettaa. Nyt on aika päättää nämä NHL 16 gameplay-videot tässä näin, ja siirtyä hiljalleen kohti NHL 17 betan odottelemista. Ja tää kaikki tietää, mitä se tehdään, tai en mä tiedä, onko se edes aikaraja mennyt siihen, että milloin siihen on saanut ilmoittautua, mutta näin ollen siis siitä toivottavasti muutamia videoita ainakin. Eli tää on viimeinen gameplay-video NHL 16. Hyvä vuosi sinällään suhteessa siihen odotuksiin, suhteessa siihen, että kuinka paljon mä oon pelannut, eli en käytännössä yhtään. Melkeinpä rekordissa on 156 matsia, mutta niistä 6 on offlineissa, eli tasan 150, jota pistetään siihen se yksi vielä päälle. Nyt sitten, kun täällä on yksi piste ykkösdivari kaudessa, sillä nyt ei ole väliä. Ja mä voin tähän viimeisimpään peliin kunnon Bruce Mighty Ducks-paidat, koska miksipäs ei. Ja tämän pelin jälkeen mä tyhjennän mun kokoelman, myyn kaiken mahdollisen. Sitten noi coinsit myös lähtee sieltä jollain keinolla. On varmaan lähtenyt jo kauan sitten siitä, kun tää video tulee ulos. Tää video oli nauhoitettu 23. kesäkuuta. Joten siis, kun mä puhuin siitä, että mä en lähde taktikoimaan tähän peliin, niin mitä mä meinaan sillä siis? Mä meinaan sillä sitä, että mä en lähde hakemaan voittoa. Mä lähden hakemaan näillä taklausäijillä taklauksia. Niin paljon, että varmaan agitoi sen äijän itsessään siitä. Ja kun mulla on 99 boostattu merkkipaalu Mansoni, niin sen myötä voi ottaa vähän lunkimmin. Myöskin tässä näin, kun mä en kaikkia teambuild-ideoita ehtinyt toteuttamaan,
niin mä laitan videon kuvaukseen linkin mun Hutplaza-käyttäjäsivulle, josta löytyy kasapäin teambildejä, joita mä en ikinä käyttänyt yhtään, kuten tähän peliin vastaan tulee joku tsekkiläinen. Manisovan 93. Kato, huomaa tosta puolustus vähän parempi, kun on tota Weber siellä pakistossa. Mutta sinällänsä niin, no Scotti siellä taas, mutta vois miettiä sitä, että miten näitä gameplay-videoita tässä kesän aikana jäi näin vähiin loppujen lopuksi, niin kun mulla ei toi modemiin, modemista ei yhdistänyt niinku PSN:ään, totta kai se nettitoimintat ei yhdistänyt PSN:ään sitten tuossa kesäkuun loppupuolen, niin en pystynyt pelaamaan oikein bounteja ketään vastaan tuossa lopussa, koska ei se yhdistänyt ketään, ei pystynyt liittyä peliistuntoon ketään vastaan. Ja sitten myöskin tällä puhelimen netillä kun pelaan, niin myöskin täällä ykköstivarissa on tullut vastaamaan tämmösiä ihmeäjiä, kuten nytkin tulee joku tsekkiläinen täältä näin. Mutta tästä siis. Ja näin. Vedetään vaan JL siitä, niin jätkä vetelee lättyjä täällä. Oliko tuo joku tolppa vai? Onko täältä tullaan hyökkäykseen? Joo, se heittää ekat taklaukset, niin täältä tullaan noin, Jaager, mene maihin. Tämä ärsyttää, että mä nyt osaan näitä taklauksia kuitenkaan perille niin paljon. Noin, maihin, Lehner. Noin, Burnsi maihin. Noin, siitä maihin. Oi, ja missä se Lehner käy sen kiekon kanssa? No niin, meispä maihin. Oi, että mikä hitti, titti. Voisi antaa sen Pasternakille ton kiekon tosta. Noin, koska mä vedän sut maihin. No vitsi, se sai sen reboundista haltuun, mutta kuitenkin. Mene Sedini maihin siitä. Näin. Tämähän on pettymys. Nyt vedän Scottit maihin. No ei, se saa 2-1 yhden hyökkäyksen. Ja kattokaa, Masoniin luotetaan. Noin, mene maihin. Mä sanon koko ajan, että mene maihin, mutta ihan sama. Noin, mene siitä sinne. Mitäs nyt kävi? Ei oo totta, erä päättyy just nyt, ei oo. No höhlä. Mä oisin kyllä halunnut vielä vähän pelailla tässä. Vaivaiset 12 taklausta ekaan erään, säälittävää. No mut suhteessa siihen, että mulla oli kuitenkin aika paljon hyökkäysalaikaa. En mä ehtinyt taklaa, kun mulla oli yllättävän usein kiekko nähtävästi. Ei saa Lusitsi vieläkään sisään. Downi. Ei saa sisään. Oi siitä, ei mene vieläkään. Oho, oho. No, en ole kyllä taklaillut tässä paljon viime aikoina. Sitten Gostad, on se vaan niin vahva aloituksissa. Joo, koittaa tulla päälle, mutta sitten koittikin tulla päälle vähän liian kovaa. Ja nyt menee, vedä Dustin Brown. Peli puolivälissä, 1-0 johto, oi. Niin hyvät tasapainot näillä jätkillä. Kattokaa nyt, pitää vaan. Joo. Ja 2-0. Jollain Matt Greenillä. Oi. Nyt on kyllä semmoset hullut losin maalintekijät. Ja sitten se vaan jatkaa noitten harrasyöttöjensä vetämistä. Gostad, Thorburn, ei osu kiekkoon, tosta olisi pitänyt taklata kyllä ehdottomasti. No mä tuijolain saarella täältä. Oi, pomppii Brownille läpi, nyt on rankkari, kyllä. Ei, vaan siirty jäähykö, no. Siellä on, ei osu tolppaan. Noin, nyt tuli yksi taklaus, jos Martinilla tähän erään, se olikin kova. Et pääse laidasta läpi. Et millään voinut päästä. Ja jotenkin losin äijien maalilla 2-0 johto. Mulla oli vain 3 taklausta tuossa toisessa erässä. Ei silloin väliä, koska nämä jätkät on ihan biistejä. Siis kyllä näiden taklausvoima nyt on tullut huomattua tässä jo. Ai. Kaukolämär Masonille. En kyllä sanoisi, että tuo oli mitenkään legittiä, koska se on 99 Masoni. Oi, kalassa. Kyllä nyt oli kyllä semmoista kalaa, että huuhu. Ja YV jatkuu. Mä en ole kyllä ylivoimalla pystynyt saamaan oikein mitään aikaa viime aikoina. Ai, Scotti tekee alivoimalla. No, se olikin ilo sitten kauan
kai herrettu. Nyt tuota noin, niin palataan siihen taklaushommelukseen toivottavasti. Se teki... Ai oi, nyt peli hajoaa. Mä tunnen sen, se hajoaa taas kerran. No onneksi se hajoaa viimeistä kertaa tänä vuonna. Ei mene tuosta. Väistää taklaukset näillä mun äijillä. Ok. Tuo oli kyllä noloa. Siellä oli aivan vapaana. Aivan vapaana, mutta ei mene. Nyt on kyllä taklaan. Riissalla voi riitä energiana. Riitti tohon nyt sentään. Se vaan kertyy noita taklauksia siellä, kun se on vaan niin taklaajatyyppi. Mä en oo taklaajatyyppi. Oi, Bouma. Käyt vähän taklaa. Oi. Aivan brutaala. Ja sieltä Ryan Reeves suoraan vaihdosta läpi. Ei saa tehtyä ratkaisumaalia. Nyt siitä. Yes! 7-4-3 jäljellä. Ja sieltä tulee Matt Martin. Onne kyllä biistejä. Huukas tää Tarasenko taas aloituksessa. Minäpä tein tästä näin. No ei sitten, tuota tulee kohta tasoitusmaali, kattokaa vaikka, se pomppii sinne väkisin. Ei mene. Ja enää noin vähän aikaa jäljellä. Ai sä tuut jyrään, mutta mä tuun jyrää sut noin. Alle minuutti jäljellä. Meni ulos alueelta, älä sut ees yritä. Oi. Nyt otetaan kyllä aikalliset, mä en ota mitään riskejä tässä näin. 44 sekuntia. 44 sekunnin päästä voitto, ja mä johdan taklauksia. Ja se saa highlightia, että se ei ole tehnyt paikoista. Älä nyt selitä. Älä nyt sentää. Joo, samaa mieltä minäkin olin. Ei ole kattomisen arvoinen. Mulla on selkeästi enemmän laukauksia. Ja siitä niin sitomalla aloitusvoitto, koska aloitusvoitot sitomalla oli ne juttu tänä vuonna. 17 sekuntia. Ei, tää ei voi päättyä näin. Se menee sinne maalin kulmalle. Joo. Ei menny! 99 Mason hoitaa. No way. Kyllä tuli hirveitä pommeja. Aivan hirveitä pommeja. Ansaittu voitto statsien perusteella. Kyllä oli hullua meininkiä. Hyökkäys oli aika 95. Taklaukset voittin. Laukaukset voittin. Aloitukset voitin, ja Matt Martin, Matt Green, Dustin Brown tähdistö. Se on kyllä aika brutaali jo. Huhhuh. Okei. Mitäs mun pitäis vielä sanoa? Ei mulla oo enää mitään sanottavaa. Se oli siinä. Se on tehty. Se on päätetty.